Joo, kokeillaanpas uudestaan semmoinen homma. Meni koko eilinen pikku kuvailu pieleen, kun ei se minkään pieleen mennyt, mutta tuli sen kokosta kuvaa, että ei mahtunut minnekään sitten. Joten toisin sanottuna koitetaan uudestaan paremmalla onnella. Kyllähän sitä siitäkin olisi tietysti saanut pilkottua ja pätkittyä, mutta meillä ei pilkota eikä pätkitä yhtään mitään. Et se on sitten se, mikä se on, ja sillä selvä. Koitetaan tämmöisellä toisenlaisella vaihtoehdolla. Tämähän tässä just vähän on niinku tällaista kuin. Painaa vähän se. Joo, tähän se nyt sanoisi. Oliko täällä sitten tää oli ja nyt ei ole taas soitettu, niin nyt ei taas toimi mikään, mutta huomenna ei toimi sitäkään vähän. Enkä mä tänne oikeastaan eilen niinku. Koitetaan. Se on.
pitäisi poiketa mistään, koska sitten se menee aina jollakin tavalla ketuilleen. Suorastaan hanurista koko homma sitten.